Sodan haavat ovat vielä auki Tallinnan keskustassa. Saksa ja Neuvostoliitto sopivat 30-luvun lopussa, että Baltian maat kuuluvat Neuvostoliiton etupiiriin. Viron ensimmäisen itsenäisyyden aika loppui 50 vuotta sitten. Neuvostojoukot vyöryivät Viroon syksyllä 1939. Se oli kyllä hyvin surullinen syksy, vaikka minä olin itse sen verran lapsi vielä, tai minä olin 14-vuotias, että minä en ottanut sitä niin traagisesti kuin minun vanhempani, jotka tiesivät, että mitä tulemaan piti. Enhän minä osannut kuvitella, että maailma muuttuu näin pahaksi. Mutta jo vuonna 1940 sitten, kun kesäkuussa 1940, kun tänne tuli varsinaiset miehitysjoukot ja alkoi tämä hirveä terrori, niin silloin minäkin ymmärsin, että nyt tämä oli niin kuin tämän maan loppu. Sodan jälkeen Virossa alkoi sosialistisen Viron rakennustyö Moskovan piirustusten mukaan. Kommunistipuolue johti maata kohti uusia saavutuksia. Tärkeimmille paikoille istutettiin Venäjältä tuodut johtajat. Ensimmäisen vuosikymmenen aikana Neuvostovirosta kyyditettiin Siperiaan yli 30 000 virolaista. Pieni Viro suljettiin suuren Neuvostoliiton helmaan, suhteet ulkomaille katkesivat. Vasta 50-luvun jälkipuoliskolla Tallinnassa kyläili muutamia suomalaisia. Jutta Siljakkus oli vuonna 1959 mukana lehtimiesvaltuuskunnan Viron vierailulla. Hän tapasi sukulaisiaan ensimmäisen kerran sodan jälkeen. Ihan tässä naapuruudessa istuttiin kahvilassa ja keskusteltiin noin 1,5 tuntia sitä ja tätä, koska mehän emme tunteneet toisiamme enää näin monen vuoden jälkeen. Mutta se oli heille hyvin kohtalokasta, koska he olivat koko ajan KGB:n valvonnassa ja vakoilijat olivat mukana samassa kahvilassa, istuivat jossain ja näkivät, että he olivat ulkomaalaisten kanssa kontaktissa ja sehän oli kiellettyä siihen aikaan. Ja heti seuraavana päivänä heidän kimpuunsa hyökättiin ja heidät vietiin kuulusteluun ja heitä kuulusteltiin loppumattomasti. Ja sitten he saivat elinikäisen matkustuskiellon sen takia, että he olivat tavanneet minua 1,5 tuntia. Ja myöskin sellaisen kiellon he joutuivat mustalle listalle, että he eivät saaneet omaa asuntoa eikä omaa puhelinta. Vasta sitten joskus paljon myöhemmin. Ja silloin he sanoivat minulle jälkeenpäin, että älä ota enää meihin yhteyttä. Kun Suomessa on ihmetelty sitä, että minä en ole pitänyt kontaktia kehenkään täällä, enkä ole puhunut näistä ihmisistä täällä. Mutta se olisi ollut erittäin turmiollista heille ja mua pyydettiin nimenomaan, että älä ota kontaktia. Tallinna jõuab kõrgekülaline sõbralikust naaberriigist. Eesti NSV Ülemnõukogu presiidiumi kutsel saabus meie vabariiki mitteametlikule visiidile Soome Vabariigi president Urho Kekkonen koos abikaasa Sylvi Kekkoneniga. Presidenti tervitasid Eesti NSV Ülemnõukogu presiidiumi esimees Aleksei Müürisepp, vabariigi valitsuse liikmed, ühiskondlike organisatsioonide esindajad. Olen aastate jooksul kõike suurema huviga jälginud Eesti Nõukogude sotsialistliku vabariigi majanduse ja kulttuuri kiiret arenemist. Presidentti Kekkosen yllätysvierailu Virossa vuonna 1964 oli käänteen tekevä. Kekkonen oli ensimmäinen merkittävä ulkomainen valtiomies, joka vieraili Neuvostovirossa. Olgugi, et see visiit oli mitteametlik visiit, sellega oli veel isegi selline, võiks öelda, kaasnähe, et teatavasti president Kekkonen tuli koos
tolleaegse Soome välisministri härra Hallamaaga Poolast, kus nad olid siis talvepuhkust Zakopanes veetmas ja tulid lennukiga Tallinnasse ja välisminister härra Hallamaa alguses isegi ei tahtnud lennuväljalt kaugemale minna, et see on presidendi poolt mitteametlik visiit ja et mitte anda sellele visiidile sellist nii-öelda riiklikku ametlikku nii-öelda tasandit. Ja hiljem ta muidugi nõustus tegema väikese turismi matka mööda Tallinnat umbes tunni aja jooksul, nii kaua kuni lennuki meeskond seal valmistus edasisõiduks siis juba Tallinnast Helsingisse. Aga president Kekkose visiit ei piirdunud mitte ainuüksi Tallinnaga, teatavasti ta oli Tartu Ülikoolis, pidas seal kõne, tegi seda väga heas eesti keeles ja need momendid kahtlemata andsid väga nii-öelda positiivse tulemuse sellele ja üldiselt peab ütlema, et selles ka meie tundsime siiski Soome nii-öelda valitsuse kõige kõrgemal tasandil sellist heatahtlikku suhtumist ja Eestisse ja arusaamist ka sellest meie olukorrast. Maahamme on juuri saapunut vierailulle Eestin neuvostotasavallan pääministeri Walter Klauson. Herra pääminister, kas on Eesti ja Suomen vahelisessa kontaktissa midagi uut ootata näiteks turismialalla? Nähtävästi on oodata sitä, että turismi Suomen ja Eesti vahel hakkab aktiviseerima ja läheb nii laiendamaks kui senini. Tallinna linnakomitee esimene sekretär Vaino Väljas ja Eesti merelaevastiku valitsuse ülem Modest Käbin avasid regulaarse reisiliikluse Tallinna ja Helsingi vahel. Mõne tunniga oli Vanemuine põhja pool Soome lahte. Ankruplätsiks Helsingi lõunasadam. Tallinna linna täitevkomitee esimehele Johannes Sunduskile ja teistele saabunutele öeldi tervetuloa. Soomlased tundsid uue laeva vastu suurt huvi. Pressikonverentsil tervitas Johannes Undus tallinlaste nimel Soome pealinna esindajaid. Tere Helsingi! Niisugune sa siis oledki. Tulime, et võita sind sõbraks Eesti kunstile. Kuidas see korda läheb? Meie kunsti tänast päeva tuntakse Soomes veel vähe. Kui helsinglased järgmisel hommikul Renlundi kaubamajja lähevad, leiavad nad end Eesti suveniiride näitusmüügilt. Püüti Eestit nagu ära kasutada või selleks, et näidata, et Nõukogude Liit on andnud rahvustele vaba arengu võimalused ja et siin on võimalus isegi ka sellisteks poliitilisteks kontaktideks. Ma pean just silmas seda perioodi, kui toimusid ka need minu külaskäigud Soome ja
ilmselt siin Moskva püüdis välja mängida seda nii-öelda kaarti. Herr minister, kas olete varem Soomes käinud? Olen küll. Aha. Ryhmä kotkalaisia kävi Tallinnan lähellä sijaitsevassa Kiirovin kalastuskolhoosissa. Uusi lastentarha on tilava ja moderni kuin kaupungissa, mutta kolhoosissa onkin yli 4000 asukasta. Uutterat työntekijät ja kyvykäs johto ovat luoneet suuren osuustoiminnallisen teollisuusyrityksen. Vaurauden lähteenä on ennen syyttä syrjitty Suomenlahden kilohaili. Savustettuna ja öljyyn säilöttynä se on varsin maukasta. Kiirovin kolhoosin säilyketehtaan kilohailirasiat tunnetaan laajalti Neuvostoliitossa. Te olitte Yleisradion hallintoneuvoston jäsenenä useita vuosia. Otitteko koskaan kokouksessa esille sellaisen asian, että kyllä meidän nyt täytyisi täällä Yleisradiossa puhua vähän toiseen sävyyn Viron asioista, että me välitämme tavallaan vääränlaista kuvaa tässä Yleisradiossa Virosta? En ikinä. En sanallakaan sanonut mitään. Koska minulla oli myöskin tuo trauma, että Viro oli menetetty. Ja minä elin siinä uskossa, koska silloin kun mä täällä kävin pari kertaa 60-luvulla virallisilla reissuilla, niin minä elin siinä uskossa, että Viro oli, miten mä sanoisin, suomettunut. Että se oli siis osa Neuvostoliittoa, että kaikki täällä olivat kommunisteja, koska kukaan ei uskaltanut puhua minulle avoimesti. Meillähän oli aina politrukit mukana. Ja minä luulin, että kaikki olivat samaa mieltä tämän maan systeemin kanssa. Ja mehän tapasin vain kommunisteja. Virolaiset kommunistit tulivat vielä kauheampia kuin venäläiset. Pääministeri Eestin sosialistisen neuvostotasavallan ministerineuvoston puheenjohtaja Walter Clausson suostui hyvän tahtoisesti esiintymään Yleisradion kuvaruudussa. On hea meel, et televisiooni vahendusel võisid meie põhjanaabrid tutvuda Nõukogude Eesti kahe põhilise majandusharuga, põlevkivi töötlemistööstusega ja kalandusega. Ja koska meillä ei ollut tutkivaa journalismia Suomessa, ei edes Suomen olosuhteista, niin mä ajattelin, että mitä tänne penkomaan, joudun vielä Siperiaan, jos mä teen tämmöisen kysymyksen. Minä pelkäsin, sanon sen suoraan, mä pelkään vieläkin. Tultiinpa Väiskin kanssa tänne Tapiolaan katsomaan K-kaupan lihatiskiä. Lihatiski valmiina tarkastukseen. Eihän tässä nyt varsinaista tarkastusta, mutta katsotaan ne oikein ostajan kannalta. Onpas hyvän näköistä nautaa, possua ja lammastakin. Ja tässä on ihan pannuvalmiita pihvejä ja leikkeitä. Hyvä lihatiski on K-kaupan väelle ihan kunnia-asia. Yli 10 000 suomalaista käy vuosittain Tallinnassa. Suomalaiset käyvät sukuloimassa, joskus niin perusteellisesti, että puhutaan juoppomatkoista laivalla ja sikamaisesta remuamisesta Tallinnassa. Eesti tuntee Suomen televisiosta, deodorantit ja mainoshienostuneet suomalaiset. Ole ihmisiksi, tuo vodkapullo, nämä sanat soivat korvissamme laivaan astuttaessa. Maija-Liisa Honko myy paljon sukkia, kokoa 9,5. Toisinaan menee 100 ja toisinaan menee vaikka 10 ja se on. Mustan pörssin hinnat maissa ovat seuraavat. Paidat 17 ruplaan, kynät ruplan, sadetakit 25 ruplaa. Keskustelusta laivan kassan kanssa jää vaikutelma, että suomalaiset harrastavat mustaa kauppasuhteiden lujittamista ja uusviennin tehostamista. Suomalaiset asuvat hotelli Tallinnassa. Hotellin apulaisjohtajalla on päiväkirja. Elokuu. Mies soittaa huoneestaan, toiset ahdistavat häntä sukupuolisesti. Riiteleviä aviopareja, 5 milisiä taltuttanut rähisijän, taidehistorian opiskelija, heittänyt 4. kerroksesta kadulle, kirjoituspöydän, sohvapöydät, lamput, nojatuolit, lasku 350 ruplaa. Mutta kapakoissa eletään ihanaa elämää.
Purukummi ei ole? Ei ole purukummi. Ei ole. Mutta eikö mulla on alushousut nailon ja ihan uudet sellaiset modernit sellaiset bikini-alushousut miehille. Kuinka paljon maksaa? 10 ruplaa. Sitä särkki ei ole teillä? Ei. Maikka sen alla. Iso särkki ja alussärkki. Ei alussärkkiä, mutta oikein modernit ihan Ruotsista ostanut. Näitte siellä 10 ruplaa, näitte. Mennään vähän syrjään jonnekin. 10 ruplaa on paljon, se on ilus jäädä tallissa. Virosta ja varsinkin Tallinnasta haluttiin kehittää neuvostososialismin näyteikkuna. Kaupunkiin haluttiin lisää ulkomaisia turisteja ja heille piti rakentaa uusi huippuhotelli. Hei kun tännempänä, hei täällä! Karhunen! Karhunen, hei! Vaikka Moskovassa ei katsottu oikein suopeasti Suomen ja Viron välisen yhteistyön kehittymistä, annettiin Viru-hotellin rakennusurakka suomalaisille. Mikä sai teidät Suomesta lähtemään näihin töihin? No, meillä oli pääasia semmoinen, että uteliaisuus oli yksi syy ja sitten on rahaa toinen syy ja että saisi vähän paremmin ja työttömyys oli kanssa. No minkälaisia ovat Tallinnan tytöt? Minä en ole kosketusta saanut vielä heihin. Mutta katukuvassa niitä paljon on. Tervehtö tanssimiseksi meille jää. Hanjive, clap, clap, baby. Hanjive, clap, clap, baby. Seda tanssitakse ikka niin. Viru-hotelli valmistuu suunnitelmien mukaan kevät-kesällä 1972. Hotelliin tulee lähes 500 huonetta ja se maksaa kaikkiaan noin 45 miljoonaa markkaa. Työmaalla on tällä hetkellä vajaat 400 suomalaista työntekijää itäisistä ja pohjoisista työvoimapiireistä. Minkälainen tapaus se oli Tallinnassa tämä Virun rakentaminen? Sehän suomalaiset sitä pääasiassa rakensivat ja toivat tänne uusia rakennusmenetelmiä ja näin poispäin. Kuinka paljon se herätti kiinnostusta täällä kaupungissa? No kyllä se aika paljon, varsinkin niiden joukossa, jotka olivat tekemisissä rakennusalan kanssa, muistan just yhden rakennusinsinöörin, joka sitten hyvin innokkaasti selitti, mitä kaikkia hienouksia täällä on ja miten rakennetaan. Ja hän oli siis totisesti ylpeä siitä, mitä hän nyt tekee sellaisilla rakennusmateriaaleilla ja tekniikalla, että se oli ihan ja kyllä se varmaan muutenkin oli ihan tapaus kaupungissa kuitenkin, koska se oli ensimmäinen sellainen suuri hotelli. Linnakylällislahkus võitis 1000 hotellikoha võrra. Tais kohvi 70 meetri kõrgusel. Restoranid, baarid, kabaree, kõik 1000 külalist võivad korraga istet võtta. Ja jopa sellaista ryssittelyä silloin ilmeni joillakin, jotka ei niin tehnyt eroa sitten virolaisten ja venäläisten välillä, että kaikki samoja ryssiä. Että se niin aika tavalla tuntui pahalta sitten huomata, että miten sitten täkäläiset ihmiset sen kokee. Että se tuntui tosi pahalta huomata noin niin matkanjohtajana näistä suomalaista, joista ei mitään eroa sitten. Eli suomalaisilla oli siis sellainen käsitys, että kun Viro on osa Neuvostoliittoa, niin täällä puhutaan venäjää ja se on luonnollista, että myös virolaiset puhuvat vain venäjää. Joo, paljon oli semmoisia ihmisiä, että samaa ryssää kaikki. Asia oli kyllä niin, että Suomen eduskunnassa siihen aikaan ei saanut puhua halaistua sanaa Virosta.
koska meillä nuorempi sukupolvi ei edes tiennyt, että itsenäistä Viroa oli ollut olemassa vuodesta 18 vuoteen 40. Jotenka se oli osa Neuvostoliittoa ja sillä siisti. Ja minähän tiesin ja tunsin nämä olosuhteet ja taustat. Ja kun minä joskus yritin yksityisesti kansanedustajakollegoilleni kertoa tästä, niin siitä nousi hirveä mekkala. Siitä ei kerta kaikkiaan saanut puhua. Ja muistan kerran, kun keskustelin erään ulkoasiainvaliokunnan puheenjohtajan kanssa, niin yritin hieman provosoida ja kertoa, miten asiat tosiaan olivat täällä ja mitä itse olin kokenut. Niin hän sanoi, että sinä tollaisia saa puhua. Niin mä sanoin, että okei, jolle mä saan puhua, niin mä saan ainakin ajatella. Niin hän sanoi, että sitä et saa edes ajatella. No jospa minä kuitenkin ajattelen. No sinut pannaan ojennukseen. Se oli puolileikillisesti, mutta kyllä se oli myöskin vakavasti tarkoitettu. Ja ei käy kieltäminen, että minä itse pelkäsin. Ja aiheesta. Koska nyt on jälkeenpäin käynyt selväksi, että kaikki, jotka olivat olleet Viron kansalaisia ennen vuotta 1940, olivat myöskin mustalla listalla. Minun vanhempani ja minä olin ollut 10-vuotiaaksi asti Viron kansalainen ja olin mustalla listalla sen takia. Ja vuonna 1953-1956 Neuvostoliitto painosti Suomea luovuttamaan virolaisia sieltä. Että meillä oli koko ajan, meidän perheellä oli koko ajan se pelko, että meidätkin kyyditetään, koska Suomestahan luovutettiin myöskin virolaisia. – 70- ja 80-lukujen taitteessa neuvostojoukot marssivat Afganistaniin. Suurvaltojen välinen kylmä sota kiristyi. Virokin sai uuden entistä tiukemman kommunistijohtajan Moskovasta. Hän oli Karl Vaino. Virolaisten elämän kiristyminen näkyi myös elintarvikekaupoissa. Trump siis, mitä pyytti välja mängida, oli se, että Soome televisioon on se kurja üks põhjustaja. No muidugi se oli siis kogu see informatsioon, mis tuli uudiste kaudu ja no üldse se lääne elulaad ja kõik. Ja nyt Väiske tekee monipuolisen K-kaupan lihapadan. Käytetään naudanlihaa, lammasta ja porsasta sekä munuaista. Ahaa, ne ladotaan pataan noin. Ja kerrosta väliin suolaa, sianlihan päällimmäiseksi. Kõrgemates väedides Soome vastane, selge Soome vastane hoiak, see oli mürgine töö, kes soomlasega tahtis midagi koostööd teha. Albaaniaga või muuga võid teha rahulikult. Aga Soome see oli kõige keerukam asi saada neid asju niimoodi läbi, et selle peale vaatasid kõik ülemised koridorid pika hambaga ja viltusest. Ja selle taust on muidu väga lihtne, sest omal ajal Vaino käis ühel Soome kompartei kongressil seal ja siis järgmine päev Soome ajalehed panid suured pealkirjad Viron Vaino Helsingisse. Vaino on ka ühesõnaga jälle vaenlane ja Viron Vaino ja siis selle peale pärast läks nii krampi kõik see asi siin, et jälle halvasti kõik lehed piirutused temast seal ja sa vaatasid, et need soomlased pole tõesti õiged ja siis telliti Õhtulehes, kas te mäletate veel seda, kui telliti see ajalooline artikkel, kus püüti tõestada seda, et Soome ülesraadio eksisteerib ainult armee ja Ameerika luurevalitsuse rahadega ja spetsiaalselt et meid õigelt teelt ära meelitada. Koko maailma näkee sosialismin historialliset saavutukset dynaamisesti etenevän talouden ja kulttuurin. Uuden ihmisen, joka on saavutustensa isäntä, patriotti, internationalisti, humanisti. Kaikki se raivostutta vihollisiamme,
terävöitä kahden järjestelmän välistä taistelua, paljasta ajan myötä häviämän määrätyn kapitalismin nopeutta sitä, että taistelu ideologisella barrikaadeilla koituu sosialismin hyväksi. USA tahto kaiken aika rikkoa Neuvostoliiton ja Suomen hyvät naapurussuhteet ja levittää sosialismin vastaisia asenteita. Vuonna 1971 valmisti ja asensi USA:n yhtiö RCA edullisesti Suomen TV-lähettimet. Tämä kaikki siksi, että Suomen TV:n ohjelmat edustavat kapitalistista maailmaa ja sen mukaista ideologiaa. Suomen TV:n välittämä kuva kapitalistisesta tavaramaailmasta oli Viron propagandajohdolle kauhistus. Johto yritti väittää, ettei esimerkiksi Suomessa ole yltäkylläisiä lihatiskejä. Tallinnan uusi turistikauppakin rakennettiin ikkunattomaksi bunkkeriksi, ettei tyytymättömäksi käynyt kansa olisi nähnyt turisteille myytäviä valuuttatavaroita. Minä olen istunut tässä niisugusessa väga soliidses komisjonis Toompeal, kus arutati tõemeeli partei keskkomitee majast tulnud mõtted või ideed, et kuidas nüüd edukalt võidelda Soome televisiooniga, et see antenni asjandus kõik kinni tõmmata või siis mingi kontrolli ära tõmmata ja kõik, aga tookord oli Indrek Toome ja oli nii palju arvukust, et see komisjon üksmeelselt leidis, et niisugust samme on täiesti mõttetu teha, et see on jälle kellegi tobe välja mõeldes. Aga tõsimeeli täitsa kaaluti niisugust asja, sest et üleüldiselt oli Reaalkeskomitee juhtidel oli selline arvamus või käsitlus, et Soome televisiooniprogramm viibki Eesti rahva valele poolele. Minäkin kävin täällä Kirjailijaliiton kanssa vuonna 1988 ja silloinhan tämä ruletti täällä alkoi. Ja silloin minä olin intoa täynnä, koska silloin minä tapasin niin sanotut oikeat ihmiset ja he uskalsivat kertoa minulle, mikä tämä todellisuus täällä oli. Ja sen jälkeen mä olin siis aivan vakuuttunut, että tämä maa vapautuu vielä. Ja mitä enemmän tutustuin ihmisiin ja sain kontaktin vielä vanhoihin ystäviini, lapsuuden ystäviin, niin mä olin aivan varma, että näin tulee käymään. Erityisen läheiset ovat siteet meillä sukulaiskansoihimme, joiden hyvinvointi on meillekin tärkeä asia. Olemme toivoneet myönteisen kehityksen Virossa ja muissa Baltian maissa jatkuvan ja ristiriitojen tasoittuvan. Meistä on sanottu, että olemme itsekkäitä. Näin lienee asianlaita. Mutta kyllä meillä on vallalla se pyrkimys, ettemme omia etuja varjellessamme vahingoittaisi muita. Eikä meillä ole sellaista käsitystä, että olisimme erityisen viisaita kertomaan, mitä muiden rauhaan kuuluu. Meidän suhtautumisemme kansainvälisiin tapahtumiin ja muiden maiden asioihin on ollut korostetun pidättyväistä. Niin on syytä olla vastakin. Omalta osaltani en ole havainnut mitään vakavasti otettavia ylitsekäymisiä tässä suhteessa. En odota, että rajoja Euroopassa alettaisiin siirrellä, että valtakuntia katoaisi tai uusia syntyisi. Kun lihat on ruskistuneet, lisätään vihannekset, mausteet ja vesi. Ja vielä tunniksi uuniin. Samalla kypsyvät uuniperunat. Ai. Maistuu varmaan hyvälle.